täällä nyt töitä menossa. Luen teille Järviseudun Sanomat. Siis meinaan tuohon mun henkilökohtaisen puhelimeen, sitä mä tarkoitin. Järviseudun Sanomat ja keskiviikko tänään. Ja tämä on Etelä-Pohjanmaan Järviseudun puolueeton paikallis- ja kotiseutulehti. Aina vuodesta 1962 lähtien. Ja luen täältä Timo Ahvenniemen tekstin, joka on täällä tällaisena kuin pakkoliitoksen uhka. Lappajärven kunnanhallitus päätti maanantaina, että kunta ei osallistunut erityiseen kuntajakoselvitykseen, joka valtiovarainministeriö määräsi Alajärven, Evijärven, Lappajärven ja Vimpelin välille. Selvitys määrättiin, koska Vimpelistä tuli viime vuonna talouden kriisikunta, eli kunta, joka on erityisen vaikeassa taloudellisessa asemassa. Vimpelissä urakoidaan nyt kunnan itsenäisyyden säilyttämiseksi ja syystä. Tilanne on erilainen verrattuna kuntajakolain lepposiin aikoihin. Silloin ei tarvinnut olla huolissaan pakkoliitoksesta. Kriisikunnan valtuustolla oli valta päättää, että kunta jatkaa itsenäisenä eikä tee kuntaliitosta. Heinäkuussa 2013 kuntajakolain nimi vaihtui kuntarakennelaiksi ja lakiin tuli muutos, joka mahdollistaa kriisikuntien pakkoliitokset. Hallitus voi päättää pakkoliitoksesta, jos se on tarpeen kriisikunnan asukkaiden lainsäädännössä edellytettyjen palvelujen turvaamiseksi. Muutos ei jäänyt kuolleeksi kirjaimeksi. Kesäkuussa 2014 pääministeri Jyrki Kataisen hallitus päätti lakkauttaa 2 kriisikuntaa. Lavia yhdistettiin Poriin, vaikka kumpikin vastusti yhdistymistä.